Moikka! Tänään me valmistetaan rahkakääretorttua koko perheen lyötäväksi. Tästä tulee hakattava hyvä. Meillä on täällä kulhossa valmiina pakaste mustikoita. Seuraavaksi pakotetaan sinne 2 desiä maitorahkaa. Noin. Sitten muksautetaan sinne ripaus sokeria. Näin. Ja sit survotaan ihan kunnolla. Näin. Mojerrettu täyte pakotetaan tähän esihakatulle torttupohjalle. Noin. Ja lopuksi sitten tukahdutetaan se tänne tortun sisälle. Noin. Tämähän näyttää hakattavalta. Pitää varmaan iskeä meikäläisen nimikorvin tuolla Warmanin menu. Kokeilkaa kotona. Tappava hyvä resepti. Tai hei, ottakaa vaikka retkelle mukaan. Pysähdytte sitten metsän siimekseen lyömään. Voitte katsoa siinä sitten samalla haurata se suohautaan. Mahtava kappale! Kylläpä sinä olet kypsynyt. Eikö sinä koskaan aiemmin pitänyt minun kappaleista? Mitä? Nämä on ihan mahtavia! Tule, äiti, tanssimaan! Aikamusta kirjoita täällä sinun selässäsi, äiti. Ai, tuntuupa hyvältä. Niin tuntuu. Mitä sä teet? Esittelepä minut nyt esimiehellesi. Hän vaikuttaa oikein mukavalta mieheltä. No niin onkin! Mahtava ihminen! Ja kato näitä pakaroita! Lopeta! Kylläpä sinä olet muuttunut täällä, Jenny. Äiti. Äiti. Jenny, tutko käymään vähän täällä. Mitä sä teet, Jenny? Sun äiti on aivan mahtava nainen. Nyt on nakkeja. Oletko sä syönyt kaikki sämpylät? Kuule, kun tuli vähän sellainen diabetesolo. Muuten olisitko ruvennut riehuun. No mitä mä nyt sanon kaikille, jotka on tullut kaukaa maistaa Johnny kuuluisi hodareita? Ei rauhoitu nyt. On mulla vielä pari jäljellä. Laitoin ne tänne jemmaan, kun on niin kylmä. Sämpylät kato lämmittää diabetikkoa. Sä tuonut mun sämpylät. Helppo se on sitä diabetikkoa kuulla. Luetaan nyt kaikki siitä diabeetikkoa! Ei edes pitänyt luottaa suhun. Mä annan tuon ulkokuoren hämätä. Mä teen yksin tästä kaupungin suosituimman bilemestan. Hei kuule, odotan nyt, hei kuule. Hei, anna mä jeesan! Hei! Mä laitan vähän lisää kaasua! Älä! Hei, mitä tapahtuu? Mun reekit! Eihän sä voi pokailla mun äitiä. Ei tässä mitään pokailla. No niin, ajateltiin mennä ihan näin tyttöjen kesken kylpyyn tässä seuraavaksi. Niin, ei kai haittaa, jos tyttäreni esittelee minulle teidän saunaosastoanne. Kyllä haittaa. Et sä vie mun äitiä mihinkään kylpyyn. Jenny, nyt mä tiedän, mitä mun pitää nähdä sun silmin. Sieltä sun äiti on kuuma pakkaus. Jos sä yrität viedä mun äidin kylpyyn, niin mä oon sen koko ajan täällä ja hakkaan itteni nyrkille monille. Jaas. No sitten minä lyön Itojalla henkini tuohon pöytään kiinni. Jenny kulta, ehkä on parempi, että menemme kylpyyn jonkun toisen kerran. Älä mene vielä, kohta mennä suikuun yhdessä. Tai ehkä parempi, että mennään joku toinen kerta. Ihan miten sinä vaan parhaaksi näet. Herrana, äiti! No hei hei sitten. No niin, hei hei. Hei hei. Just selvittiin ulos. Oh-oh. Laita se toinen pääsee jakkuun kiinni. Mä edelleenkään ymmärrän, mikä tässä on ideana. Tämähän on vaarallista. Jos salama tämän aiheutti, niin myös samalla niin jutki palauttaa meidät ennalleen. Taitappa. Mutta mä en halua olla enää hetkeäkään tässä kropassa. Alamat soi koskea rinnat on herkätä. Mitä minun nöytit voi? En tosiaan tiedä, ne on paikalla. No niin, laita se toinen pääsee jakkuun kiinni. Olla paloma plankaa. Perhana,
Jenny, lisää volttia! Kokeilla uudestaan. Rami, hei. Se on kiskani. Se on... Onko se menestys? Yksi tyyppi oli sit tosi kiinnostunut, niin mä myin sen. Eihän siitä näin vähän voitu maksaa. Paljon se olisi voinut maksaa? Olisin odottanut noin 4372 euroa. Sillä oli 36 euroa. Sillä oli tasarahaa sillä ostajalla. Tilisiirto olisi ollut helpompi. Tapasitko minun tätiäni? En. Ehkä hän on saanut elämänsä järjestykseen. Ennen hän ei tapana nukkua kioskin lattialla. Mitä? Täytyykin varmaan soittaa. Ei kun tapasin. Mutta sä sanoit, että se ei halua enää missään tekemisissä ollakaan enää sun kanssa. Siis enää niinku koskaan. Ihanaa luoma itsensä. Siis eihän tollas tapahdu. Tuohan suoraan kuin jotain elokuvasta. Elokuvasta? Siis toi oli ihan sairas kokemus. Vähäks tästä saisi hyvän TV-sarjan tai elokuvan? se olisi kyllä niin paska idea, että en varmana kattois. Ja Timokin on käynyt suihkussa. Mitäköhän mun pitää oppia huonekasvina olemisesta? Ehkä mun pitää oppia rauhoittumaan. Mä oon aika äkkipikainen. Jos odotan tässä pihalla, niin ehkä sinä kohta avaat. Oli meillä niin mahti ilta silloin, että varmasti mua halaat. Oisko pitänyt ostaa konvehtia tai käydä suihkussa kolmannen kerran? Ehkä sä et pitänyt mun Stetsonista tai laitoinko liikaa hajustetta haaroihin? Oot mulle nappuloita ja soita ylhäältä, alhaalta, edestä ja poraa.